alussa, kun mutkamäen laskusta, laskettelusta ei vielä Suomessa tiedetty juuri mitään, lasketteli Erkki Penttilä näillä rinteillä Kanadassa. Muutama vuosi myöhemmin maastohiihtosaavutuksillaan lisänimen Phantom Finn saavuttanut Penttilä toi laskettelun Suomeen. Jo ennen Kanadaan siirtymistään Penttilä teki hiihdon historiaa voittamalla 1928 22-vuotiaana salpausselällä 10 kilometrin ja 50 kilometrin hiihdot. Myöhemmin salpausselän kaksoisvoitton ovat kyenneet vain Norjan Reidar Jemstad ja Odvar Pro. Kanadan vuosinaan 28-33 hän voitti useita Kanadan mestaruuksia hiihdossa. Toimeentulonsa hän hankki pienyrittäjänä valmistaen maastohiihtovälineitä. Suomessa hän oli lajin uranuurtaja rakentaen rinteitä, kouluttaen laskettelijoita ja halliten kilpailuja ylivoimaiseen tapaansa. Hänen ansiokseen on luettu rinteiden synty Kauniaisiin ja Puijolle. Suomen mestaruuksia hänellä on 5 kappaletta laskettelussa ja 2 kappaletta hiihdossa sekä useita mestaruuksia salpausselällä ja Puijolla. Yhä virkeänä laskettelun harrastajana Penttilä osallistui hiihdon opettajien joka 4. vuosi järjestettävään kongressiin Banffissa, jossa tavattiin vanhoja ystäviä sekä tutustuttiin uusiin. Vaikka niin se on niin pitkä aika, kun mä syneestä, mutta se on 80 vuotta jo aikaa. Mutta se oli karjalaisia. Minä olen siellä ja se oli 25. päivä 4.05, kun minä pääsin tähän maailmaan isojen poikien kanssa. Penttilän ylivoimaisuutta hiihtourheilijana kuvaa parhaiten hänen mahdollisuutensa valita sijoittumisensa palkintojen mukaan. Ensimmäiset kilpailut minä kilpailin kansakoulukilpailussa, ne oli 3 kilometrin matka. Ja minä näin nämä palkinnot, ne oli nähtävänä ennen kilpailua ja minä päätin näin, että minä en menekään ensimmäiseksi, vaikka minä tiesin, minä voitan sen kilpailun, koska minä tämä Hämäläisen Jussi, se oli nimeltä muistaakseni, juu, ja näin ollen, niin lähdettiin sitten hiihtämään, niin minä menin tietysti johtoon ja se johto vähän pitemmäksi, mitä minä meinasin, ja sitten kun oltiin palaamassa maaliin, niin minä hiljensin vauhtia ja hyppäsin sitten siihen latun viereen ja laskin tämän Jussin sitten edelle ja sanoin Jussille, kuule nyt sinä saat sen lompakon, se oli kuule nätti nahkainen lompakko, minä otan sen veitsen. Ja sitten me tuntiin maaliin, niin se vähän herätti siinä vähän hämminkiä näitä opettajia ja palkintotuomareiden keskusta. Ja sitten sanoin, kun ne kyseli, että mitäs varten minä en tullut maaliin yhtä kyytiä. Mä sanoin, juu, että Jussi halusi sen rahalompakon ja minä veitsin. 16-vuotiaana Erkki Penttilä voitti miesten sarjan kilpailuja, 20-vuotiaana nuorten Suomen mestaruuden, mutta keskeytti Lahden maailmanmestaruuskisojen 30 kilometrillä täysin katkenneena. Myöhemmin kyllä salpausselkä palkitsi hänet uransa arvokkaimmalla tavalla. Joo, siinä on se. Salpaussalon kaksoisvoitosta on jo paperit vähän rypistäneet ja ruskettuneet. Joo, siinä on Lappalaisen Martti jäi meidän Erkistä 50 kilometrillä 2 minuuttia, sanoo siinä. 27 osallistuin Salpausselän kisoihin. Ja silloin Matti Raivio oli, sanoisinko, hiihtävissä paikoissa, niin oma luokkansa oikeastaan sinä talvena. Se oli 10 kilometrin hiihto ja Matti Raivio voitti ja minä tulin toiseksi. Ja sitten minä huomasin, että tässähän taitaa olla tuommoiset mahdollisuudet, että täytyy pyrkiä olympialaiseen, kun oli vuoden kuluttua. Ja minä jätinkin noin pitemmät matkat
pois mielestäni ja otin tuon Star lyhyen matkan. Ja niinhän se tulikin sitten 28, että minä olin valmistautunut enempi lyhyelle matkalle. Mutta sitten kävi niin, että niin se oli, se 28 oli, karsintakilpailut oli ja minulla oli melkein niin kuin matkalippu jo varattu sinne, mutta sitten viimeinen katsauskilpailu Lahdessa se epäonnistui niin, että minä en vielä ymmärrä nytkään, vaikka minä olen jo lukenut noita kaikkia valmennuspapereista. Minulle tuli semmoinen happivajaus aivan ensimmäisessä mäessä. Ja se vei niin paljon, kun on tämmöinen sekuntikilpailu, se vei niin paljon, että minä jäin siltä kädestä. Tulinko minä kolmannes, kun minun olisi pitänyt sentään olleisena kakkosena ja, tai voittaa sen, että olisi valittu mukaan sinne. Ja näin ollen, niin sitten minä vähän kimmastuin. Kimmastuin, kun minähän voitin molemmat matkat silloin 10-50 kilometriä. Mutta sitten minä sen jälkeen ajattelin, että kun en päässyt Suomen Hiihtoliiton mukana tai olympialaisiin, niin lähdenpä sitten omille rahoillani. Ja siitä se sitten tuli, että minä läksin Kanadaan. Joo, siinä on minun lempinimi, jonka minä sain ensimmäistä kilpailuista ja kuulin itse sen nimen seuraavana aamuna, kun tämä rouva, missä minä asuin, asuntoni rouva toi aamukahville koputti ja toi sanomalehden herätti, että onko Fantomfin hereillä. Mä voitin Kanadassa. Tosin sanon kaikki kilpailut, johon minä osallistun, 21 kilpailua. Ja sitten tämä slalom-juttu, jos me siitä kerromme, niin mä voitin Kanadan mestaruuden silloin samana päivänä. Ja sitten pojat sanovat, kuule, eki, tule pojotteluun mukaan. Ja mä naurasin, eihän mulla ole mitään vetimettä, että mulla on vaan murtomahiitto sukset. No, se sanoikin leikillisesti, kyllä sä niilläkin pärjää. Ja niinhän se tuli niin, että minä muutin kuivan paijan päälle ja menin sitten sinne rinteelle, missä ne kilpailut oli. Se oli melko pehmeitä, en ole niin kuin nykyisin rinne on. Ja näin ollen, niin minä kysyn sitten näistä säännöistä, että mitenkäs siellä sitten kilpoillaan. Niin pojat sanoivat, että kun lippujen välistä menet nopeasti, niin voitat kilpailun. Minä katsoin sitä jo ylös mennä sitten rinnettä. Tuossa minä aivan suoraan ja löin sukset pois alta, pyllyn siihen lumeen ja hyppään ylös ja taas uutta. Ja siinä minä lasken taas juon kaksi lippua voimakkaasti ja löin sukset pois alta. Ja niinhän me tämä Summer, kun Summer, niin hän tuli viikko sitten Sveitsissä, ne oli jotkut korkeakoulun kansainväliset kilpailut, ja hän oli siellä, tuliko se nyt kolmannekselle, jolla väärin, vai toisikaan kolmanneksi. Ja hän voitti tällä kertaa nämä kilpailut, ja minä tulin toiseksi, eikä siinä ollut monta sekuntia sitä eroa. Että semmoinen oli minun ensimmäinen pujottelukilpailu. Suomessa ensimmäiset Suomen mestaruuskilpailut järjestettiin vanhassa Sallassa Pyhätunturilla. Ja se oli vuonna 1937. Me etelisenä päivänä kävimme katsomassa sen radan paikan sinne ja me oli tarkoitus saada aivan sieltä ylhäältä huipulta. Mutta sitten me saimme tietää, että sieltä oli lumi melkoin mennyt pois tuulen voimasta. Ja näin ollen meidän piti ottaa pikkusen puurajan yläpuolta, mitä saimme sitten järjestettynä. Se tulee puitten välistä vaan on puja, että joskus tulee tämmönen ilmalentokin välissä. Ja kun ottaa nuo välineet mitä oli, niin kyllähän se oli melko jännääkin.
No se oli kyllä kummaa, että siihen aikaan ei tullut tapaturmia, että ne oli kai niin, että ne mäet oli niin paljon pienempiä, että vauhti ei tullut niin lujaksi, että jos kaatuu, että se... Aina tamppaamalla ylös ja sitten yleensä oli näin, että oli pari tuntia sitä eroa, että sai tämä lumenpinta vähän kovettua. Mutta siinä kun pari kolme mäkeä päivässä laski, niin se oli kyllä treenausta jo, että ei muuta enää lenkkiä kaivannut sinä päivänä. No juu, se oli tuota, pujottelussa käytettiin sitä, jos muun muassa... tuo varpu meni jalkojen välistä, niin sen olisi saanut uusia, että ei olisi tullut virhepistettä, mutta jos antoi mennä vaan mäestä alas, niin silloin otettiin aika ja lisättiin siihen se 5 virhepistettä. No se nyt oli merkin, että oli sen aikuisia, käytettiin sanaa avo. Veräjä, kuten nytkin, ja sokko veräjä. Sitten oli paljon käytetty koridori, joka oli lippuparit vieretystä, ja sitten oli semmoinen mutka siellä alhaalla. Ja minä voitin kyllä molemmat kilpailut, pujottelun ja syöksyn. Ja näin silloin jaettiin 3 mestaruutta, siis yhdistettynä laskettiin nämä molempien ajat. Se oli semmoinen juhlahetki, mä sanoisin, se palkintojakotilaisuuskin. Minäkin sain poron, ne olisi antanut elävän poron mulle kunniapalkinnoksi, kun mä suostuin poron taljaan. Poron taljaan, missä oli oikein koreat sarvet. Rinteen VTL-käännöksiä ja tehdään 3 kappaletta. Minä menen edeltä ja seuraatte sitten hetken tullut. Tultuaan Suomeen vuonna 1933 ryhtyi Penttilä kehittämään laskettelua. Rinteitä raivattiin ensin Kauniaisiin ja Puijolle. Laskettelun koulutusta Penttilä ryhtyi antamaan Hiihtoliiton nimeämänä ohjaajana eri puolilla Suomea. Suuntaamalla koulutuksen aktiivisille maastohiihtäjille hän keräsi rinteille runsain määrin oppilaita. Oman hiihtokoulun hän perusti Kuopion 30-luvun lopulla. Hänen tavoitteenaan oli kehittää laskettelusta koko perheen harrastus. Laskettelutekniikka syntyi Norjassa Telemarkin maakunnassa, jossa tunturin rinnettä viileteltiin omintakeisella tyylillä. Keski-Eurooppaan laji siirtyi 1800-luvun puolivälissä. Käännöstekniikkaa kehitti Matias Tsarski Itävallassa luoden aurakoulun 1860-luvulla. Kilpailu ja myöhemmin myös matkailu ovat vauhdittaneet tekniikan kehittymistä. Käännökset auralla johtivat myöhemmin Kristiania-käännöksiin. Interski-kongressit ovat olleet eri koulukuntien esiintymispaikkoja, joissa hiihdon tekniikkaa ja opetusta on vertailtu kansainvälisesti. Siellä myös lajin erikoisuudet ovat tulleet esille. Niin, se oli tommoset samat tommoset ulkoluvaatteet yleensä oli siihen aikaan. Sitten mikä tuli yhteen aikaan oli oikeastaan muut ja taisi olla minun aloitteesta se, kun minulla oli golfhousut ja se sitten tuli kaikki nämä pujottelijat alkoi käyttää niitä golfhousuja.
Ja muuten oli tuommoinen ei silloin ollut nimitetty tekstiiliurheilu, kuten sitten sen jälkeenpäin, kun se meni vähän niin kuin kansan lasketteluurheiluksi tuli tämä. Joo, ja täällä on semmoisia erikoisuuksia, kuten tuolla näyttää oleva tuo jatkettava suksisauva. Tämä minun omassa käytössäni ollut 50-55 vuosina. Ja sitten siellä hiihteli kilpailussa yksi sota-invaliidi. Häneltä minä sain sitten tänne museoon. Sano, tässä jatketaan, kierretään ja venytetään tai supistetaan ja sillä siisti. No silloin hän oli nuo kiintositeet jo, norjalainen Husvelt-kiintosite, mikä oli, tai rautavarpaallinen, joka oli tämmöisessä nahkahihnalla, kannantaushihnalla, mutta pujottelijat yleensä käyttivät ne sitten lisäksi semmoisen 3 metrin niin sanottu mänttiremmi, mikä oli laitettu suksen kannan kohdalta, oli sukseen tehty reikä lävite ja siitä sitten sidottiin se jalan kanta, kengän kantaosa kiinni. Jaha, tässä me näemme Kuopion suksihissi ensimmäisen vyön. Se oli näin vaan pistettiin tällä tavalla kiinni. Ja tuo pistettiin sitten, kun vaijeri meni ylämäkeä siihen ja silloin sitä lähdettiin. Ja jos sattui nyt niin onnettomasti, että sattui kaatumaan siinä, niin mä kehitin sitten tämän minun oma ideani. Ei tarvinnut kun tästä vaan, vaikka se veti siinä lumessa, niin päästi irti, niin silloin vapautui eikä ollut mitään pelkoa enää, että siinä höperösti käy. Joo, ja tässähän näkyy sitten tuo ensimmäiset urheilutarpeella valmistetut laskettelukengät. Mä olin siellä urheilutarpeiden palveluksessa ja annoin sille noin erikoisesti näistä ohjeita. Ja kyllä ne olikin siihen aikaan niin ainakin Suomen parhaita. Jaa, sota muisti. Muistoksi minulle jäi reuma. Haavoituin vasempaan olkapäähän. Se oli noin 9 millin koltin kuula. Kuule levisti poikkipäin revästein solilluun ja lapaluun reunaa. Ettei ihme, jos reumakin löysi sopivan kipupaikan. Minun reuma on ollut aivan erikoista lajia. Noin 8-9 vuotta sitten reumalääkärit syöttivät 5-6 tablettia päivässä. Eräs tuttavani urheiluharrastava kaveri kertoi omasta reumahoidostaan ja parantamisesta. Hän paransi nimittäin reumansa avantouimalla. Kuten sanoin, syötyväni tuollaiset erät tablettia, reuma tasaantui, jonka jälkeen lopetin kaikki lääkkeet. Otin ohjelmaani liikunnan ja valitsin ruokavalioni. Nykyään vältän liharuokaa, kananmunia vältän täysin. Myös maitotuotteita käytän harkitusti. Ihmettelen kovasti, että useimmat reumalääkärit määräävät jatkuvasti pillereitä ja harvat heistä kiinnittävät huomiota tuommoisen kuin ruokavalioon ja liikuntaan. Oman terveyttäni hoitan nykyään liikunnalla talvisin noin 1/3 ulkoiluajasta käytän maastohiihtoon ja 2/3 lasketteluun. Kesänä taas menee aika ja kunto säilyy siellä mökkitouhuissa. Päivän liikunnan aloitan yleensä herättyäni sängyssä, venyttelyllä. Ja päivän mittaan, kun muilta kiireiltä joudan, kuten eläkeläinen, teenpä joitakin vartalon pyöräytyksiä.
Ja luulenkin, jollen olisi tällainen sätkyukko, niin reuma pakottaisi minut pyörätuoliin. Kas minulla oli paljon semmoista aikaa, nyt kun minä tulin Suomeen ja aloitin liikemaailman, niin minulta jäi tämä laskettelukin niin vähin, että joka kahteen viikkoon kerran kävin laskettelemassa ja niin poispäin. Mutta nyt kun minä olen eläkeukkona, niin nyt sitä jää aikaa tuohon. Ja kyllä se on niin, että kyllä se vanhalla muistilla menee, kun saa joitakin kertoja käydä aina rinteellä kesän jälkeen, niin kyllä se tuntuu melko mukavalta. Lasketteluperinteet ovat jatkuneet Penttilän suvussa. Tyttärenpoika, moninkertainen freestylin maailmanmestari, Martti Kellokumpu kulkee ukkinsa jälkiä. Hänen myötään on freestyle-laskettelu Suomessa noussut maailman eliittiin. Ikä ei ole oppimisen esteenä. Erkki Penttilä oppi tyttärenpojaltaan 75-vuotiaana uuden suksitempun, helikopterin, jonka hän taitaa vieläkin. Vammat on vähentynyt, harjoittu paljon paremmin. I want now to introduce to you the man who brought the alpine skiing to the Tana of Finland, Erkki Penttilä, 82 years old youngster. Ilahduttava asia minulle, että laskettelu on kehittynyt näihin laajuuksiin, mitä se nykypäivinä. On melkein itselleni uskomatonta, että 30-vuotisluvulla kuuluessani Suomen Hiihtoliiton tunturihiihtovaliokuntaan. Siellä kokouksessa esitteessäni näitä lasketteluasioita melkein kaikki Suomen Hiihtoliiton hallituksen sen aikaiset jäsenet pitivät mahdottomana, että Suomessa koskaan tulee tällainen urheilu menestymään. Ainoastaan silloisista Suomen Hiihtoliiton sihteeri, hän oli Yrjö Kaloniemi. Häneltä sain tukea asian eteenpäin viimeiseksi. Silloin kun perustin oman hiihtokoulun, aloitin saada laskettelun niille raiteille, jossa se nykyään pyörii, siis perhe kokonaisuutena rinteellä. Thank you.
Alors, d'un point de vue d'expérience médicale, de nos connaissances, l'immunisation ne se fait pas de toute la population. Ça sera vraiment inefficace. Mais en même temps, ça passera le message que on a une épidémie d'envergure importante. Et c'est ce que les médecins ont répété ici ce soir. Les gens sont-ils maintenant rassurés? C'est difficile à dire. Mais la commission scolaire...